uskomaton, kun mä töihin tuun. Kaikki meistä tyhjät on vasta maaliskuu. Tiet sä tän tunteen, kun puristaa. Nyt en puhu puutseista ollenkaan. Kaikki oli hyvin viikko sitten, sen jälkeen maailma romahtaa. Uskotko mihinkään yliluonnolliseen magneettikenttiin ja sellaisiin? Vai miten nuo lisäaineet vaikuttaa, kun niitä joka puolelle laitetaan? Oli sodat, tulvat, tuli palot nuo, mut ihmiskunnan polvilleen sai pieni virus tuo. Porukka elää kun viimeistä päivää, ei kenenkään menossa järjen häivää. Pian tää kaikki unohtuu, kun taivaan rajat taas avautuu. Miljoona lentoa päivässä, kerros otsoni häviämässä. Jousipyssy piti olla riistaa varten, mut ei. Äijät keksi laittaa vielä räjähdettä mukaan ja huomas, se vielä tuskaa lisää, voi ei. Sellainen on ihminen, vaatteet päällä kävelevä tuholainen. Mä pyydän ei vertausta villieläimiin, ne tappaa vaan syödäkseen. Pian tää kaikki unohtuu, kun taivaan rajat taas avautuu. Miljoona lentoo päivässä, kerros otsoni häviämässä. Isot herrat puhuu kyllä kauniita sanoja, omaa kilpeä kiillottaa. Samaaikaisesti satoi miljardia ohjuksiin kiikuttaa. Mut meillä on pieni mahdollisuus jättää tellus lapsille. Pian tää kaikki unohtuu, kun taivaan rajat taas avautuu. Miljoona lentoo päivässä, kerros otsoni häviämässä. Mutta meillä on mahdollisuus